niin kuin enemmän auki, jotta se vähän joustaisi. Joo. Mutta mä ajattelin, että jos haluaa jotain tämmöisiä käsijuttuja, tähän Joo. sitä maalattua, Joo. tai sitten jos me halutaan sitä niin kuin tänne rintaan. Niin. Tähän niin kuin tietysti Elementti. valo ottaa aika toisella tavalla kuin me muut se on tosi matskut. makea. Siinä on jotain niin kuin aika... Tässä on nämä housut. Tämä on siis silkkielastaani. Tätä ei ole mitenkään täältä laitettu kiinni. Aika ihana. Tästä mä oon ollut vähän niin kuin tästä väristä silleen. Tuliko tästä vähän liian tämmönen pinkkimäinen?